Eli mä oon Raija-asunta. Olen täällä kauppahallissa ollut 3 vuotta lähiruokayrittäjänä. Ideanani on valmistaa kotimaista raaka-aineista mahdollisimman puhtaita ja raikkaita tuotteita. Jatkojalostan marjoja mehuiksi, hilloiksi, hyytelöiksi. Ja mun tuote mehuvalikoimaan kuuluu sokerittomat mehut, sokeroidut mehut, sitten erilaiset hillot ja hyytelöt, ilman säilöntä ja lisäaineita kaikki. Eli tämä päätuotteeni oli tämä hapatettu ruisleipä ja se on todellakin 130 vuotta vanha juuri. Sain siitä juuri viime syksynä kunnia kirjan osoituksena, että olen pitänyt tämmöistä ruisperinnettä yllä. Olen niin sanotusti ruismestari. Mehuvalikoimaani kuuluu siis musta herukkamehu, puolukkamehu, karpalomehu, tyrni, mustikka, mansikka, vadelma ja sitten erilaisia sekamehuja, eri yhdistelmiä, mitä nyt keksitäänkin aina välillä. Sitten mulla on myös hillot, puolukka, mustikka, karpalo, tyrni. Sen lisäksi mä sitten vielä kuivatan nämä marjajauheet, jotka on erittäin vitamiini- ja hivenainepitoisia. Ja näillä kaikilla tuotteilla niin on maakuntien paras laatumerkki, joka takaa kyllä hyvän laadun ja kotimaisuuden. Erittäin paljon on viime vuonna tullut nuoria asiakkaita, jotka arvostaa lähiruokkaa ja puhtautta ja pitävät siitä lisäaineettomuudesta. Kauppahalli on yrittäjälle hieno estraadi tulla esille. Tämä on ihana paikka, tunnelmallinen. Meidän hallihan on tosi upea, se on 110 vuotta vanha. Täällä on säilytetty tämä tunnelma ja harmonia, mitä on ollut. Ja tämä yrittäjä, ystävät ja kaverit täällä, niin ollaan tosi samaa perhettä ja pidetään tätä kotimaisuutta hyvin yllä.